Ish, get it. Niin, että naapurit kuulee. Me sovitaan niin, että naapurit kuulee. Lopetetaan tää vendetta, annetaan menneiden mennä vaan. Ja juhlitaan niin, että naapurit kuulee. Kun me mennään bulil. Me mennään bulil. Ish, get it. Ollaan kuvaamassa naapurit kuulee musavideo. Isä pyssyt paukkuu niinku elokuvis. Raskaat duunit, raskaat huvit. Mennään buljiin. Mä kyllä linkkaan näistä vanssista ehkä vähän enemmän. Isä pyssyt paukkuu niinku elokuvis. Nimen puolest niinku enkeli. Ja mansioni on vaan. Ainoa takronin bolti. It is what it is. Sanoin, että mä keksin päijäni. Sekään ei oo ihan kaukaa totuudesta. Mä toisin ainakin tänne. Niin taas mä meen. Se on päijäni. Jesse Puljujärvelle terveisiä. Haluatko säkin tällaisen takin? Peppi voi laittaa sen pakastimeen. Ennen kuin laitat päälle. Lapissa on tottunut kylmiin säihin. Ja senkin nimi on Puljujärvi. Ja olette no niin. Raskat duunit ja raskat huvit. Isot pyssyt paukkuu niin kuin elokuvis. Niin kuin elokuvis. Kun me mennään, me mennään bulin. Kun me mennään. Pyssyt paukkuu niinku elokuvis. Mut voi seuraa, mut mä oon liideri. Piilotettu lohi, kärne, hiipivä tiikeri. Mä olen niinku biberi. Joka vuos ku 65 ja vekiideri. Jouta päivä niinku vetelisi viime kiitori. Mä oon 65 ja niin kaikki pyys tarttunut kiihensi. Mä jätin kuuntelematta ihan äskeiset 10 minuuttia sen takia, ettei mulla tulis mitään kysymyksiä. Ehkä se, tää ehkä menee vielä. No niin, no me voidaan sun kanssa tehdä. Isot pyssyt paukkuu niinku elokuvis. Fuck toys. Elämä niinku la vida, mä oon niin diiva, tasossa liila. Mut musta on kyl parempaa, mä oon believer, sun pitää fiila. Mä oon vaan liideri, avaa yks liideri. Ja kato mua niinku eye of the tigeri. Kuka tää mulla ois tanssinut tolleen noin ja laulanut samaan aikaan? Meikö se Iisakki nyt? Iisakki. Terkkuja kaikille, mä en tiedä meneekö sä johonkin Miklun leffaa tai johonkin. Unreleased. You never know. Mä tosi awkward, mä social tosi awkward, sorry, moro!